Jumalan rauhaa kaikille läsnä oleville. Ja olette lämpimästi tervetulleita kaikki tähän tilaisuuteen, myös sieltä Salosta tämä Sitroinen perhe. Ihan hyvä, että olette meidän kanssamme täällä. Ja Jumala teidän kanssanne on nyt täällä. Ja isänpäivää. Jumalan siunaamaa isänpäivää teille. Niin isille kuin meille muillekin sitten. Tarvitsemme Jumalan siunausta joka hetki, ja hän on luvannut joka hetki olla läsnä. Ja nyt ajattelin ihan tässä, että Jeesuksen opettamin rukouksin sanoin pyydämme tälle tilaisuudelle ja tälle päivälle hänen opettamallaan rukouksella meille hänen läsnäoloaan. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka on meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Mutta vielä haluan, Herra, tähän sanoa, että todella sinä, Isä, joka olet isien Isä, sinä, Herra, olet piirtänyt kämmenesi meidän jokaisen nimen, ja sinä pidät myös isiä kämmenellä. Todella sinä näet, minkälaisissa asioissa isät ja niin kuin vanhemmat joutuvat olemaan nykymaailmassa. Todella sinua tarvitaan. Oi Herra, opeta meitä muistamaan se, että sinun nimesi on pyhitetty. Opeta Herra, itse kutakin. Oja yhä rakkaammin pyytämään sitä, että sinun valtakuntasi ja sinun tahtosi tapahtuisi täällä maan päällä niin kuin taivasta. Herra, opeta meitä pyytämään sinun tahtosi tapahtumista. Herra, kiitos siitä, että sinä olet antanut meille jokapäiväisen leivän, mutta vielä enemmän. Muistuta meitä, että muistamme kiittää siitä. Herra, muistuta minua, että minä muistan kiittää jokapäiväisestä leivästä. Herra, kiitos siitä, että sinä ristillä annoit syntimme, kannoit sinne ja annoit meille mahdollisuuden tähän anteeksiantoon. Oi Herra, opeta meitä myös siitä, että osaisimme antaa anteeksi. Ja myöskin pyytämään anteeksi. Herra, tähän tarvitsemme suurta sinun rakkauden opetustasi. Herra, sinä voit varjella meitä kiusauksiin joutumasta, ja kun me joudumme niihin. Joka tapauksessa meidän oma tämä lihamme on sellainen, joka aina hankaluuksiin ehtiytyy. Niin Herra, sinulla on valta päästää meidät pahasta. Yksin sinulla, koska sinun on valtakunta, sinun on voima ja sinun on kunnia. Voima ja kunnia sinulle, Herra. Aamen. Hyvää sunnuntai-aamupäivää ja Jumalan rauhaa ja hyvää isänpäivää. Täytyy tässä oikein ilmoittaa, että Henry on aika tuore isoisä. On yksi ainut poika vaan, ja nyt
Piankka on sitten 4 kuukauden vanha, että aika tuore. Et Miseli on ollut 33 sitten, kun vasta päästy nauttimaan tästä isovanhemmuudesta. Se, mitä tahtoisin sanoa, niin alkuun voisin sanoa sellaisen asian, että kun ollaan suunniteltu tänne lähtöä ja täällä oltu, kun tultiin tänne, niin kyllä vihollinen on hyökännyt. Täytyy sanoa, että ei ole koskaan, no ei, se on väärin sanoa, että ei koskaan, mutta on tuntunut tosi vaikealta lähteä, vaikka me ollaan totuttu lähtemään aina ja menemään, mutta nyt on tuntunut kaikki valmistelutkin vaikeita. On ollut sairautta ja kaiken näköisiä esteitä. Mutta kuitenkin saadaan iloita siitä, että silloin kun vihollinen hyökkää, niin silloin se on joku, ollaan silloin siinä asiassa, mitä meidän täytyy tehdä. Että se turvallisuus tunne kuitenkin. Ja Jumalan voima on kaikkia voimia suurempi. Ja nyt kun ajattelen ja katson teitä, niin ajattelen, että no mitähän jakamista mulla tyttö Riepu on teille. Mutta se, mistä haluaisin sanoa, niin se on kuitenkin rukouksesta. Sekin täytyy sanoa, että olin ajatellut tätä tilaisuutta varten jotain muuta. Mutta sitten täällä yön hetkinä, kun en saanut nukutuksi ollenkaan, niin siinä hetkessä Jumalan henki puhui, että ei meillä ole muuta voimaa kuin rukousvoima. Eikä me muulla voida voittaa mitään esteitä kuin rukouksella. Ja ensimmäinen kuningasten kirja 3 ja 5 sanoo rukouksesta, mitä tahdot, että minä tekisin. Ajatelkaa, mikä lupaus. Jumala lupaa, mitä tahdot, niin sitä minä sinulle teen. Jeremia 3:1-9 sanoo, itkien he kulkevat ja minä johdatan heitä. Nämä on sellaisia rukous, niin kuin sellaisia paikkoja Raamatusta, niin ihmeellinen kirja kuin se onkin, niin ne lohduttaa aina mua. Ne antaa tunneen siitä, että ei mulle voi sattua mitään sellaista, koska minä olen hänen omansa ja hän kuulee rukoukset ja vastaa. Ja kun hänen kansansa kulkee rukoillen, niin sama Jumala, mikä Raamatun aikana siunasi, siunaa tänäkin päivänä. Hän johdattaa, hän vie sinne. Ja me usein kysymme elämässämme johdatusta. Mä oon ainakin sellainen ihminen, että mä ikään kuin aina laitan sen johdatukseni ja sen, että no onko tämä nyt näin ja onko tämä Jumalan tahto. Mä kyseenalaistan usein. Mutta eteen tulee elämässäni on tullut sellaisia tilanteita, että hänen tahtonsa tekeminen ei ole koskaan ollut helppoa. Se on aina ollut itseni kuolettamista. Ja entäs sitten, kun olen rukoillut ja vastaus on viipynyt ja viipynyt? Esimerkiksi voisin sanoa Miselin kohdalta, että ollaan muistettu rukouksissa, varmaan Miselin pienestä asti muistettu rukouksissa, mutta tänäkään päivänä siihen ei olla saatu rukousvastausta. Ja kuitenkin sen tietää, että vanhin rukoilee lapsensa puolesta koko sydämisesti. Mutta viime aikoina olen tullut siihen ajatukseen, ja uskon, että on pyhähenkisen ajatuksen antanut sydämeen, että ei ole minun asiani tietää, milloin hän vastaa. Hän vastaa omalla ajallaan ja omalla tavallaan, koska tämmöisissä elämän tärkeimmissä rukouksissa haluaisin kuulla vastauksen välittömästi ja heti, mutta kuitenkaan se ei toimi niin, kun se olisi minun tahtoni. Hän tietää, mikä on se aika ja paikka, milloin hän haluaa vastata rukouksiin. Ja kyllä täytyy sanoa, että näiden vuosikymmenien aikana tähänkin rukoukseen on tullut tuskastuminen. Olen aina ajatellut, että onkohan Jumala edes kuullut minun rukouksiani. Olenkohan minä tarpeeksi hyvä? Enkös minä olekaan rukoillut oikein?
ja kysynyt, miksi hän ei vastaa minun rukoukseeni. Sitten tuntuu, että Jumala joskus vain sanoo, että miten minä olen ottanut, minä täytyy itseltäni kysyä ja kysyn teiltäkin, että miten me otetaan, kun hän sanoo, minun armossani on sinulle kyllin. Tyytyväinen ja tyytyminen siihen ja hänen sanansa. Olen rukoillut monta kertaa, että sydämeni olisi levollinen, vaikkei hän antaisikaan sitä, mitä minä tahdon. Me ihmisenä ajattelemme, että paras rukousvastaus on se, minkä ryöväri sai ristille. Hänelle sanottiin, tänään olet oleva minun kanssani paratiisissa. Olen monta kertaa kysynyt elämäni tosiasioiden edessä, läheisten ja omaistenikin kohdalla, olenko huolehtinut omasta osuudestani oikein ja tarpeeksi? Olenko käynyt rukoustaisteluun omaisten ja läheisteni puolesta niin paljon kuin olisi tarvinnut? Useimmiten sellaisissa ikävissä tilanteissa, kun joku läheisistäni ja omaista on nukkunut pois, on tullut sellainen tunne, minä en ole hoitanut osuuttani. Olenko kertonut tarpeeksi selvästi heille, että Ristuksesta? Olenko rukoillut heidän puolestaan tarpeeksi? Mutta kuitenkaan meidän ei tarvitse, ei meitä kuunnella meidän hyvyytemme vuoksi, eikä sen vuoksi kuin paljon. Kyllä variseuksetkin rukoili tosi paljon monisanaisesti, mutta hän kuulee jokaisen rukouksen, joka lähtee hänen sydämestään, tai meidän sydämestäni aidosti. Raamatussa on myös sellainen paikka, mä en muista missä se on, mutta hän sanoo näin, että minun kansani, joka on otettu minun nimeni, nöyrtyy ja rukoilee ja etsivät kasvojani, he saavat armon. Sitten haluaisin hiukan vielä katsoa sellaista aluetta ja tästä asiasta, koska tämän sain viime yönä tämän rukousasian sydämelleni. Mutta haluaisin kuitenkin sivuta myös sitä asiaa, mitä olin ajatellut tätä tilannetta varten, tai tätä tilaisuutta varten. Ja se oli kutsumus. Olen elämässäni miettinyt monta kertaa omaa kutsumustani. Ja monta kertaa olen myöskin kuunnellut lähimmäisteni ajatuksia omasta kutsumuksestaan. Kyllä minä ainakin olen monta kertaa rukoillut johdatusta elämääni. Ja elämän eri tilanteissa olen miettinyt, että johdata minua ja sulje ne ovet, mitkä eivät ole tarkoitettu minun avattaviksini ja avaa ne ovet, mitkä on tarkoitettu minulle. Mutta olenko kuitenkaan ollut aina varma kutsumuksestani? En ole ollut. Usein olen tuntenut sellaista vajavaisuutta ja pienuuttakin sinänsä. Mutta ei hän odotakaan minulta mitään isoja, vaan hän odottaa, että minä teen sen, mikä minun kohdalleni, mikä on minulle luontaista ja ominaista. Mutta kyllä mä usein olen kutsumukseni eteenkin laittanut kysymyksiä, että onkohan nyt oikea aika? Tuleeko se oikea aika myöhemmin? Joskus tuntuu, että olen pelannut sellaista peliä kutsumuksenikin kanssa, että jospa joskus, kyllä se sitten joskus, onkohan se nyt? Ikään kuin jossitellut sitä. Mä rohkaisen sua tänään, ei sun tarvitse jossitella.
Mä oon itsekin saanut aina aikaa jotain semmoiseen varmuuden, että ei kutsumustaan tarvitse jossitella. Hän tekee työn. Hänen voimassaan me voimme täyttää kutsumuksen. Emme omassa voimassanne, vaan hänen voimassaan. Jumala kyllä puhuu, monista, on minullekin puhunut monista arkisista asioista. Ei kaikkiin arkisiin asioihin tarvitse odottaa mitään sellaista öisiä näkyjä tai unia tai jotain erikoista. Semmoiset arkiset asiat, jos tuo keittiö tarvitsee esimerkiksi tiskaajaa, ei siinä tarvita kutsumusta. Taikka lumen luonnissa tarvitaan apua. Eikä siinäkään tarvita kutsumusta, että meillä on sellainen, mä sanoisin ikään kuin, kun mä olen itsekin saanut lahjan, niin tämän lahjan jakamiseen ei tarvita erikoista kutsumusta, vaan se, että kun minä näen lähimmäiseni, hän tarvitsee minua jossain alueella, niin se on siinä. Ei se tarvitse kutsumusta. Meillä jokaisen, me ollaan jokainen sen verran velkaa siitä lahjasta, minkä me olemme saaneet, että me jatkamme tämän lahjan tuomista ja viemistä eteenpäin. Meidän tehtävämme on voittaa taivasten valtakuntaan enemmän kansaa. Eikä siinä ole kysymys siitä, minkä ikäinen sinä olet, oletko sinä nuori, vanha vai keski-ikäinen. Se on meidän kaikkien tehtävä. Meidän täytyy näyttää oma merkkimme tuolla, kun me kuulemme, että ihmiset näkevät ja tietävät, että meillä on jotain tosi arvokasta, koska me olemme kuninkaallista väkeä. Me olemme saaneet armon ja se armo pitäisi jakaa ja se rakkaus. Me olemme täällä lähimmäisiä varten. Mä oon itseltäni kysynyt monta kertaa, miten mä voin rakastaa Jeesusta tai Jumalaa, kun mä en ole niitä koskaan nähnyt. Mutta lähimmäiseni mä oon nähnyt ja siksi mun pitäisi rakastaa jokaista lähimmäistäni, niitä ikäviäkin lähimmäisiä. Ja että minusta tulisi se tuoksu, että Kristus on minussa. Koska se on ainut arvostus sille lahjalle, minkä minä olen saanut, että minusta näkyy hänen tuoksunsa. Loppuun haluaisin peräänkuuluttaa, ettei tule ylipuhutuksi, että kun annamme Jumalan johdattaa, olemme lähimmäistemme käytössä, silloin, kun minua tarvitaan. Se on sellainen asia, mikä usein saa minut tuntemaan pienuutta, mutta myöskin isoutta, että silloin olen Jumalan johdossa, kun olen lähimmäisteni käytössä. Jumala siunatkoon teitä kaikkia. Aamen. Se on aika merkillinen asia, kun pyhä henki koskettaa. Ja uskallan sanoa sen näin, että vaikka meitä on nyt pieni joukko täällä paikalla, niin uskallan sanoa, että Jumalan maailmasta jotain jaetaan tänä päivänä. Niin minulle kuin teillekin. Kaikkivaltias pyhä Jumala, Herra, tässä kun me olemme loppuhetkessä ja saamme tutkia, Herra, sinun sanasi ja saamme odottaa sitä, että sana tekee sen vaikutuksen ja sen, mitä Jumalan kolmas persoona pyhä henkensä kautta haluaa tässä meille jakaa. Kiitos, Herra, että siunaat kuulijakuntani ja kiitos, Herra, että siunaat myöskin, Herra, minua, että pystyn antamaan sen, mitä kirjoitus meille kertoo Jeesuksen nimessä.
Niin kuin sisareni luki täältä Matteuksen evankeliumista, Isä meidän -rukouksesta, niin haluan siitä jatkaa sillä tavalla, että kun olen ajatellut rukousta, mitä se kaikkea pitää sisällään, niin tällainen asia, Jeesus itse on meidän esimerkkimme ja myöskin meidän opettajamme rukouksesta. Luukas 11 ja sen ensimmäinen jae kertoo, että kun hän oli eräässä paikassa rukoilemassa ja oli lakannut, sanoi eräs hänen opetuslapsistansa hänelle, Herra, opeta meitä rukoilemaan, niin kuin Johanneskin opetti opetuslapsiansa. Mitä me havaitsemme tästä? Jeesukselle rukous oli hyvin konkreettista. Suluissa, kun hän oli lakannut, niin oppilaiden tarkkaillessa Jeesusta, arvatkaa mikä heissä heräsi. Opetuslapsissa heräsi halu oppia myöskin rukoilemaan hänen tavallaan. Eikö se ole aika ihmeellistä, mutta ihanaa. Opetuslapset halusivat oppia rukoilemaan tavalla, millä Jeesus rukoili. Myöskin Johannes Kastajan toiminnassa rukouksella oli keskeinen asema. Jeesus opetti vastauksena kiinnostukseen, joka oli herännyt hänenkin esimerkkinsä kautta. Ja kun me luemme täältä viidennen ja kuudennen jakeen, täällä sanotaan tällä tavalla, kun rukoilette, älkää olko niin kuin ulkokullatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidät näkisivät. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan sinä kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Isäsi, joka on salassa, näkee, maksaa sinulle. Katsokaas, ystävät rakkaat, esimerkillä on aina voimaa. Eli Jeesus kiinnittää huomioon ensiksi ulkokullattuihin. Ja sitten hän osoittaa, näin ei tule rukoilla. Eli älkää etsikö muiden ihmisten huomiota ja arvostusta rukoustenne kautta. Älkää käyttäkö rukousta välineenä uskonnollisten ihmisten keskuudessa pönkittääksenne asemaanne heidän parissaan. Tämä on varmasti tuttua hyvin monelle. Jeesuksen esimerkki, miten meidän tulee rukoilla. Ensimmäinen esimerkki on, mene kammioosi. Tiedättekö, ystävät rakkaat, mun täytyy tunnustaa teille, että ei hyvinkään montaa aikaa siitä, kun rupesin ymmärtämään tämän kammiorukouksen, niin kuin se tässä tulee esille. Kammiorukous on sellaista, että
Nyt vasta ymmärrän, mitä kammiorukouksella tarkoitetaan. Yön hiljaiset hetket on olleet minulle sellaisia, kun en ole unta saanut. Ja ihan tarkoituksellakin, niin olen saanut olla Herrani kanssa kahden kesken, kammiossani. Ja se on jotain ainutkertaista, ainutlaatuista. Kammio tarkoitti kreikan kielessä varastohuonetta, sellaista salaista huonetta, talon sisintä huonetta. Tässä on mulla Raamatun paikkoja, niin te voitte laittaa niitä ylös. Esimerkiksi tästä voitte katsoa Luukas 12.3 ja 24. Elikkä meidän tulisi vetäytyä pois muiden ihmisten seurasta, vetäytyä myöskin pois tavallisen arkisen hyörinnän keskeltä. Ja niin kuin täällä mainittiin, kammio voi olla sitaateissa varastohuone, vaatekomero tai jokin muu sellainen. Oli se mikä tahansa, mutta missä me saamme vain olla Herramme kanssa aivan kahden kesken ja odottaa sitä, mitä Pyhä Henki meille antaa. Sitten tässä sanotaan vielä toiseksi, sulje ovesi. Huolehdin mahdollisimman hyvin, että kaikki keskittymistä haittaavat tekijät on suljettu pois. Pyri luomaan rukouspaikkaasi oma erityinen ilmapiiri. No tässä suluissa sanotaan myöskin, voit käyttää apuvälineitä, kuten kynttilöitä, kukkasia, ristiä tai ynnä muuta sellaista. No, tämä nyt on tällaista. Nimittäin tästä on aikaa, kun me olimme raamattupäivillä tuolla Vapaakirkon raamattupäivillä, ja oliko se 87 tai mikä se oli, niin siellä saatiin tämä opetusmateriaali ja ne oli 3-päiväiset. Ja kun tässä nyt näitä apuvälineitä, niin voin rehellisesti sanoa, että minulla tämmöisiä apuvälineitä ei ole ollut kuin jouluna, kun on kynttilöitä pöydällä. Ei ole ollut kukkasia ei ole muita apuvälineitä. Kolmanneksi, rukoile isäsi, joka salassa näkee. Isän oleminen salassa merkitsee, että hänen läsnäoloaan tulee etsiä, ja kun me etsimme, niin hän on myöskin löydettävissä. Mutta hänen olemuksensa ei aukene paljalle silmälle, vaan tarvitaan vanhurskauden harjoittamista, että sisimmän aistit alkavat erottaa hänen piirteitään. Oletteko koskaan nähneet silmissänne Jeesuksen piirteitä? Tiedättekö, ystävät, minä olen muutaman kerran nähnyt, kun olen rukoillut kuinka monta vuotta tästä on, kun Tino syntyi. Ullantina. Niin ajatelkaa, 28 vuotta on aikaa siitä, kun vaimoni siskon poika syntyi. Ja hän oli sairas. Ja kun meille tuli puhelinsoitto sitten, niin me aloimme rukoilemaan ja hallinta siinä tietysti oli vähän ihan sekasortoinen ja hän itki hirveän kauan siinä ja jatkoin rukousta ja mä katsoin kelloa sitten ja
Sanon Jumalalle aivan ihan näin, että Jumala, sä näet tämän meidän tilanteen, että miten vaikeuksissa Alinta tällä hetkellä on, ja rukoilin sen pojan puolesta siinä. Ja sitten mä sanoin, kello oli oliko se siinä 11:30, ja ihan sanoin vaan Jumalalle, että Jumala rakas, jos sinä olet olemassa, niin anna meille merkki kello 12 mennessä. Ja kuulkaan, kun kello 12 napsahti, niin me olimme koko ajan siinä rukouksessa ja silmät oli mulla kiinni. Ja kuulkaa, kun mä katsoin sitä kelloa, se oli tasan 12 ja Jeesuksen kasvot tuli mun tähän oikeaan silmään. Ne tuli niin konkreettisesti, että vaikka mä räpyttelin, niin ne hetken aikaa siellä se pysyi. Se pysyi hetken aikaa ja siinä mä tiesin, että Jumala on koskettanut tuota poikaa. Eikä kauan mennyt, kuulkaa siitä, ei montaa minuuttiakaan. Taidan vähän liioitella, mutta kuitenkin, että kello ei yhteen asti ainakaan mennyt, niin sairaalasta soitettiin, että tämä poika voi paremmin. Eli se on ainakin yksi, kun mä olen nähnyt Jeesuksen kasvot. Sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Tässä on tietysti suuremmoinen korostus sinun isäsi. Kun me vetäydymme pois muiden luota ja sulkeudumme rukoukseen isän eteen etsimään häntä, niin me myöskin antaudumme isän rakastavien silmien nähtäväksi. Meidän ei tarvitse piilotella, ystävät, mitään, vaan saamme olla vapauttavan paljaata isän silmillä. Täällä verrataan 1 Korinttolaiskirje 13:12. Silloin minä olen tunteva täydellisesti Jumalan, niin kuin minut itsenikin täydellisesti tunnetaan. Eli isä maksaa meille. Hän korvaa sen ajan ja vaivan ja kurinalaisuuden, jonka rukoussuhteen kehittäminen on meiltä vaatinut. Jumala on luvannut vastata meidän rukouksiimme ja hän maksaa meille. 7 ja 8 jae. Ja kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeko, niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, sillä teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, ennen kuin häneltä anottekaan. Ja näin se on. Herra tietää, ennen kuin me häneltä anommekaan, niin hän tietää, mitä meidän sisimpänemme tarvitsee, mitä meidän elämämme tarvitsee. Esimerkki siitä, miten ei tule rukoilla pakanat, jotka luulevat tulevansa kuulluksi monisanaisuutensa ja hokemisensa perusteella. Ei, ystävät, meidän tarvitse olla heidän kaltaisiaan. Näin sanoi Jeesus. Jeesuksen esimerkki, miten meidän tulee rukoilla, tarkoittaa sitä, että me tarkoitamme myöskin sitä, mitä me sanomme. Eli meidän tulee olla vastakohta tyhjälle hokemiselle. Meidän tulee ilmaista itsemme ja persoonallisuutemme sopivalla tavalla. Eli mikä se sopivaisuus on? Se on aidosti. Meidän tulee olla aitoja. Se on myöskin vastakohta monisanaisuudelle.
Ei sanojen määrä tai tyyli ole vähäimmissäkään määrin tärkeää, vaan se, miten meidän sydän on siinä mukana. Mitä me tahdomme Jumalalta, niin me anomme. Ja meidän tulee koko olemus, ja se on tämä pieni osa, se on sydän. Se on sydän. Koska sydämestä lähtee hyvät ajatukset ja huonot ajatukset. Meidän tulee tietää myöskin sydämissämme, mihin se perustuu, että meitä kuullaan. Pakanoiden perustus oli tyylissä, sanoissa, toisin sanoen, eli heissä itsessään. Kun taas kristityn uskallus perustuu Jumalan ilmoitettuun tahtoon Jeesuksessa Kristuksessa. Taivaan Isä on valmistanut meille, ystävät, pelastuksen jo ennen kuin me olimme syntyneetkään. Hän on sovittanut meidät itsensä kanssa silloin, kun vielä ei meitä ollutkaan. Ajatelkaa, ystävät rakkaat, että hän on kutsunut meidät jo ennen kuin me olimme syntyneetkään. Mikä ainutlaatuinen armo, mikä ainutlaatuinen rakkaus Jeesuksessa Kristuksessa on. Kiitos Jumalalle. Ja meidän tulee, ystävät rakkaat, rukoilla Isä meidän rukousta sen mukaisesti, kuin se on kirjoitettu. Sen mukaisesti, kuin se on kirjoitettu. Täällä sanoo 9. jakeesta, Jeesus opettaa meitä rukoilemaan. 9. jakeesta 13. Onko teillä muuten raamatut mukana? Jos teillä on raamatut mukana, niin seuratkaa tätä raamatun kanssa. Rukoilkaa siis te näin, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tiedättekö, kun sisareni tuossa äsken rukoili, niin kyllä mua alkoi niin jubileeraamaan, että Jumala pyhähenkensä kautta yhdisti tämän päivän niin täsmällisesti kuin olla voi. Mä iloitsen siitä, että mä olin kuulijainen Jumalan äänelle. Sisareni myöskin oli kuulijainen Jumalan äänelle. Jos me ei oltu Jumalan äänelle kuulijaita, ei tässä olisi tänä päivänä julistamassa eikä puhumassa Isä meidän rukouksesta. Meidän Isä, joka salassa näkee. Meidän tulee aloittaa rukous astumalla Isän läsnäoloon. Sitten myöskin täällä sanotaan tällä tavalla tässä opetuksessa, varo astumasta huoliesi ja tarpeidesi läsnäoloon. Varo astumasta oman hengellisen tilasi läsnäoloon. Olkoon se sitten hyvä tai huono. Aika merkillisesti tässä nyt meitä opetetaan. Vaan jos emme usko Jumalan oleva rakastava, hyvä ja armollinen Isämme, niin emme lähesty häntä evankeliumin mukaan, eli sanan mukaan. Meidän tulee muistaa, mitä Jeesus juuri
oli sanonut, teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä anottekaan. Jae 8 sanoo tällä tavalla. Tässä monta kertaa me olemme hyvin itseriittoisia. Kyllä meillä sitä litaniaa siinä on, että anna sitä, anna tätä ja tuostakin vähän. Mutta Jumala tietää Pyhän Henkensä kautta, mitä me kulloinkin tarvitaan. Se on hyvin yksinkertaista. Jos me luotetaan Jumalaa ja Jumalan sanaa, ei meidän tarvitse hokea, että anna sitä, anna tätä. Kyllä Jumala tietää, mitä me tarvitaan. Joka olet taivaissa, meidän Isä, joka olet taivaissa, meidän tulee jatkaa rukousta katsomalla pelkästään Jumalan suuruuteen. Hän on korkea ja hän on ylhäinen majesteetti. Jumalan oleminen taivaissa on ilmoitettu hänessä ja tuonpuoleisuudessaan. Uskovalle Jumalan suuri tuonpuoleisuus on rohkaisu rukoukseen, koska hänelle ei mikään ole mahdotonta. Minulle on mahdotonta, mutta ei Jumalalle. Meille on mahdotonta, mutta ei Jumalalle. Jumalan olemus ja läsnäolo isänä kutsuu läheisyyteen ja luottamuksilliseen suhteeseen hänen kanssa. Jumalan olemus taivaissa kutsuu meitä pyhään palvontaan ja pyhään ihmettelyyn. Vertaus psalmin 2:11 ja 12 sanoo tällä tavalla, palvelkaa Herraa pelolla ja iloitkaa vavistuksella, antakaa suuta pojalle, ettei hän vihastuisi. Palvelkaa Herraa pelolla ja iloitkaa vavistuksella. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, niin kuin täällä sanottiin. Palvo Jumalaa hänen pyhässä olemuksessaan. Älä tee Jumalasta mitään joulupukkia, vaan asetu hänen eteensä alamaisena. Asetu hänen eteensä alamaisena. Mitä on olla alamainen? Minulle se on sydämen nöyryys. Niin se on varmasti, ystävät rakkaat, teillekin. Sydämen nöyryys. Siihen Jumala meitä tahtoo, että me olemme nöyränä hänen edessään, ystävät. Tälläkin hetkellä ei ole mitään tekopyhyyttä olla nöyrä hänen edessään. Tässä on ihana olla. Tässä on turvallista olla nöyränä hänen edessään. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Ystävät, kun me jatkamme rukousta etsien Jumalan tahtoa ja asettumalla hänen valtansa alaisuuteen, niin ennen kuin, ystävät, me pyydetään mitään tai mietitään, mikä olisi sinun tahtosi eri asioihin ja tarpeisiin nähden, niin meidän tulee kysyä Jumalan tahtoa ja etsiä sitä, mikä on Jumalan tahto. Rukous on Jumalan tapa toteuttaa tahtoansa ja edistää valtakuntansa maan päällä, ei niin kuin niinkään keino meidän tahtomme tapahtumiseksi ja oman valtakuntamme rakennukseksi. Oman muuttumisemme kannalta tämä osa rukouksestamme on hyvin tärkeä. Jumala haluaa vaikuttaa meihin ja kylvää oman tahtonsa meidän sydämiimme. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ystävät,
Jeesuksen mallin mukaan on oikein, että opimme pyytämään ja sanomaan, anna meille. Sinulla on mestarin lupa, ystäväni, ja jopa kehoitus pyytää isältä kaikkea jokapäiväisen elämän tarpeeseesi. Meillä on etuoikeus pyytää jokapäiväiseen elämään sitä, mitä me tarvitsemme. Isä tahtoo antaa meille ensimmäiseksi elannon. Sitten hän haluaa antaa meille vaatteet. Hän haluaa antaa meille ruuan, asunnon ja kaiken, mitä arkinen elämämme tarvitsee. Vertaus Matteus 26, 25 ja 33. Te voitte lukea sen sitten omista raamatuistanne. Jumala ei tahdo, että elämämme kuluu vaatetuksen, ruuan, juoman ynnä muun sellaisen murehtimiseen, koska hän on luvannut antaa meille kaiken tarpeellisen. Kun sinä tarvitset näitä edellä mainittuja, niin mitä sinun tarvitsee tehdä? Ano Herralta. Ano. Ei käskien, vaan anoen, pyytäen. Anna meille meidän syntivelkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Luukkaan versio samasta rukouksesta osoittaa, että kyseessä on nimenomaan syntivelka. Samaa myöskin todistaa Matteus 6, 14 ja 15. Jeesus puhuu rikkomuksista. Rukouksemme tulee sisältää synnin tunnustusta, joka perustuu Pyhän Hengen ja Jumalan sanan esiin nostamiseen. Jumalan sanan esiin nostamiin rikkomuksiimme. Vertaus 1. Johannes 1 ja 9. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille meidän synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Meidän tulee opetella nimeämään mahdollisimman tarkasti, mikä on minun syntini ja mikä on minun rikkomukseni. Tässä osassa rukoustamme Jeesus ohjaa meidät myös tiedostamaan ne synnit, jotka ovat tehdyt myös meitä vastaan. Meitä vastaan rikkoneista ihmisistä on tullut velallisiamme ja siten olemme sidotut toisiimme. Rukouksessa me luovumme kanteista ihmisiä vastaan ja vapautamme heidät anteeksi antamuksen kautta velkasiteensä meihin. Ja Jeesus edellyttää anteeksi antamista, jotta itse saamme anteeksi Jumalalta. Meidän tulee huomata, Matteus todistaa Jeesuksen painottaneen tätä osuutta mallirukouksessaan heti rukouksen jälkeen, jakeet 14 ja 15. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi ihmisille, niin ei myöskään teidän isänne anna teidän rikkomuksianne anteeksi. Tässä vielä ihan muutama sana henkilökohtaisesti tästä anteeksiantamuksesta. Tästä on hyvin monta vuotta jo kylläkin aikaa. Kiitos Jumalalle siitä, että on monta vuotta.
kun Jumala kutsuu mut valtakuntansa työhön ja lähetettiin sitten evankelistana Salon helluntaiseurakunnasta meidät matkaan, niin Jumala Pyhän Henkensä kautta osoitti meille tien, mitä meidän tulee käydä. Mutta muutama vuosi siitä sitten meni ja oli sellaisia asioita elämässäni, oli anteeksi antamattomuutta. Sellaisia asioita, kipeitä asioita, mitä en voinut antaa anteeksi. Ja taistelin hyvin pitkään sitä vastaan. Ja aina kun luulin, että nyt olen irti, niin jos sanoin jollekin, että mä olen antanut anteeksi ne asiat, mitkä minua vastaan on rikottu ja meitä vastaan rikottu, niin heti ne myöskin käveli minua vastaan. Ei mennyt kuin 2-3 päivää siitä, kun olin kerinnyt jollekin sanomaan, niin ne käveli minua vastaan. Ja huomasin, että ei minun sydän ollutkaan antanut anteeksi. Näitä kävi hyvin monta kertaa, että vaan sanoin, että no joo, nyt mä olen siitä vapaa. Nyt mä olen siitä synnistä vapaa. Minä olen antanut anteeksi. Ja taas se käveli minua vastaan. Mutta eräänä yönä sitten, ja ajatelkaa vielä, tein sellaisellakin, meillä oli työntekijäpäivät, siitäkin haluan teille muistuttaa. Meillä oli työntekijäpäivät ja sitten menin todistaa siitä, että mä olen antanut anteeksi. Ja läsnäolijat taputti ja kiitteli Jumalaa, että on se valtavaa, kun Jumala tulee ja täyttää sellaisen paikan, että voi antaa esimerkiksi murhamiehille anteeksi. Mutta näin vaan oli. Sen jälkeen yöllä, kun painoin pääni tyynyyn, niin Jumala otti naps kiinni. Et sinä ole antanut anteeksi. Sinulla on vihaa sydämessäsi. Ja niin se oli. Mä huomasin sen sitten, että ei. Mutta sitten mentiin sellaiseen kohtaan kerran, että oli myöskin työntekijäpäivät. Ja sitten olin siellä, olimme molemmat siellä ja yksi sellainen henkilö oli siellä mukana ja me oltiin jo lähdössä pois. Niin Jumala pysäytti mun autoratissa. Mä sanoin Alintalle, että nyt mä menen sen ystävän luokse. Ja kuulkaa, kun mä menin sen ystävän luokse, mä sitten sanoin, että kuule, että Jumala kehotti nyt mun tulemaan sun luokse. Mä oon tehnyt tätä itsessäni, mä oon tehnyt tätä hyvin monta vuotta. Mä en ole päässyt vapaaksi, mutta nyt mä koen, Jumala on minut vapauttanut. Ja sanoin tälle veljelle, nuorelle veljelle, että minä annan sinulle anteeksi. Ja jos olen väärin sinua kohdellut, niin pyydän Jumalalta ja sinulta tässä hetkessä anteeksi. Ja ollaan vaikka huomaamattomia toinen toisillemme, mutta me mahdutaan samaan paikkaan. Koska me olemme samaan paikkaan menossakin. Hän oli kans muuten evankelista tämä veli. Ja uskotteko sen jälkeen, niin kuin sellainen taivas olisi auennut. Ja kiitän tässä ja nytkin Jumalaa, että sain antaa anteeksi. Ei ole vihaa eikä katkeruutta. Ja se on se Jumalan tarkoitus, että meidän täytyy olla otollisina minä hetkenä hyvänsä, kun Jumala tulee omansa pois noutamaan. Se on hyvin tärkeää, ystävät. Miksi sanon tämän? Sanon teille rohkaisuksi. Jos teillä on jollain jotain vastaa, niin itsessänne te ette pääse siitä pois. Mutta Jumalan Pyhä Henki, kolmas persoona, hän vapauttaa teidät kaikista syntikahleista Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa sovintoveressä.
Siksi hän tuli maailmaan, että meillä elämä olisi, ystävät rakkaat. Ja tähän haluan päättää tämän. Minä iloitsen siitä, että Pyhä Henki asuu tälläkin hetkellä meidän keskellämme. Ja Pyhä Henki asuu meidän sydämessämme. Oletteko samaa mieltä? Sanokaa aamen tähän, jos olette samaa mieltä. Jeesuksen nimessä. Kaikkivaltias Pyhä Jumala, Herra, me kiitämme sinun sanastasi. Herra, me kiitämme sinun rakkaudestasi. Herra, me kiitämme sinun huolenpidostasi. Herra, me kiitämme ennen kaikkea, että sinä olet pelastanut meidät syntisestä maailmasta. Kaikki kahleet on viety meren syvyyksiin ja kellään ei ole sieltä lupa kalastaa. Herra, me kiitämme, me ylistämme sinua. Kiitos, että sinä tulit asumaan meidän sydämiimme. Mihin me voisimme tänäkään hetkenä mennä, koska sinulla ainoastaan on iankaikkisuuden elämän sanat. Herra, kiitos, että saan siunata tätä joukkoa. Käy sydämeltä sydämelle Pyhä Henkesi kautta, penkkiriviltä penkkiriville. Herra, kiitos siitä, että saan siunata tätä joukkoa. Herra, kiitos siitä, että Pyhä Henki asettaa ja varustaa, Herra. Me odotamme sitä todellakin, että nämä penkkirivit täyttyy janoavista sieluista. Sitä, joka sinun luoksesi tulee, sinä et heitä pois, koska sinulla on paljon anteeksi antamusta. Sinulla on paljon armahdusta meitä kohtaan, Herra. Kiitos siitä, että tänä päivänä me saamme kokea sen, kuinka Pyhä Henki täyttää meidän vakkasemme, tyhjät sydämet. Mitä me kaipaamme, Herra, tänä päivänä? Me kaipaamme sitä, että me voisimme olla veljiä ja sisaria. Herra, me voisimme siunata toinen toisiamme ilman vihaa ja katkeruutta. Nostaa kätemme ylös ja pyytää, tule Pyhä Henki, hallelujaa. Ole ylistetty, ole kiitetty, koroitettu Kristus. Herra, kiitos, että siunaat. Herra, saarnaajaa, siunaa vanhemmistoveljiä, Herra. Siunaa erikoisesti tätä sisarta. Herra, kiitos, että olet hänelle kutsun antanut. Ja sinä et kutsumustasi ja armolahjaasi kadu. Herra, me haluamme siunata koko tätä joukkoa, joka on saanut hengellisen kodin tästä majasta. Herra, kiitos siitä, kun me käymme loppuhetkeä viettämään, niin Herra, kiitos siitä, että sinä puhut sydämen salatuimpaan saakka meille Isä Jeesuksen nimessä. Jos te kaipaatte esirukousta, niin te voitte tänne eteen tulla ja me haluamme palvella teitä ja rukoilla teidän kanssanne. Olipa asianne mikä hyvänsä. Laulan tässä vielä yhden laulun ja sitten se päättyy tähän ja me kiitämme vielä, että olemme saaneet tulla tänne ja jos Jumala vielä sen suo, niin me tulemme toisenkin kerran, neljännen ja viidennen kerran. En muista, kuinka monta kertaa me olemme täällä olleet. Sama se sille, mutta kiitos Jumalalle, että hän on Pyhän Henkensä kautta meitä johdattanut tänne ja me odotamme, mitä Jumalan Pyhä Henki tulee tekemään Tohmajärvellä. Me odotamme sitä, me rukoilemme sitä ja me toivomme sitä. Me rukoilemme sitä, että tämä väkimäärä, joka täällä on, on saanut lohdutuksen ja autuuden Jumalan sanan kautta. Ja rukoilemme sitä todellakin, että nämä penkkirivit täyttyy. Että tämä joukko, tämä Jumalan joukko lisääntyy lisääntymistään. Kiitos Jumalalle. Aamen.